Mä pakkaan tässä tavaroita, me ollaan lähdössä sieneen. Mä eilen käytiin iltakävelyllä ja mä löysin tosi isoja kanttareilla. Ne oli oikeasti siis tämän kokoisia. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin leipoa piirakan ja tehdä myös ehkä jonkun kastikkeen jotain tuommoista. Niin mä menen katsomaan nyt, jos niitä löytyisi lisää. Siellä oli hirveästi tullut sinne metsään sieniä tosi paljon. Niin me lähdetään Venlan ja Denniksen kanssa vähän kävelee sinne metsään, koska Albert ja Hugo on nyt koulussa, niin meillä on tässä aikaa. Niin. Saat. Niitä on jo tässä piivakka. Eikö näitä etää piivakka? Voi. Ja sit mennään hakupäikkeellä. Mustikka. Piivakka on mustikoita. No mennään, joku päivä käydään mennä. Sinua. Et sä jo enää. Kerron kaikki mustikat tästä. Ja missä on kaavamato? Tossa. Missä tossa? Tossa. Wow, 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 wow. Siinä on karvamatto. Kotonakin on sellainen. Niin on. Ja me ei oteta se ukaan. Ei me oteta sitä. Se asuu täällä metsässä. Se mikä on meidän pihalla, se asuu meidän pihalla. Ette, se on niin pieni syötti. Niin. Se on onko se pikkuinen? Niin on. Se on vielä sen äiti, mikä meidän pieni oli. Varmaan. Voi olla. Voi se. Kato miten jännän näköinen. Mä en oo ennen nähnyt tällaista. En tiedä mikä se on. Aika upea. Tässä vieressä on toinen myös. Istuin vähän kannon päällä. Dennis on tuolla vähän kauempana Venlan kanssa ja mä ajattelin, että kohta me varmaan suunnataan kotiin. Mulla on korissa jonkun verran.
verran jo sieniä. Mä halusin tulla sanoa, että kun aamu kun mä heräsin ja luin kaikki kommentit siihen edelliseen videoon tähän mun avautumiseen, niin oli oikeesti ihana. Siis mun tuli niin kiva fiilis ja mulla tuli taas semmonen vaan, että mä haluan kuvata lisää. Mulla tehtiin teille hirveästi videoita, te olette ihania siellä. Ja jotenkin tää antaa mun elämälle niin paljon, kun vielä kun sä oot introvertti ja sä et niinku paljon ole ihmisten kanssa tekemisissä, mulle tää on sitä sosiaalista kanssakäymistä, mistä mä nautin suunnattoman paljon. Tää on ihanaa. Ja tää antaa mulle niin paljon. Mä toivon, että nämä videotkin tuo teille jollekin edes hyvää mieltä. Niin kuin siellä kommenteissa aika monikin sanoi, että ne on iloisia, että mä teen videoita. Ja tuntuu niin ihanalta. Tavallaan joka kerta aina vähän jännittää antaa itsestään jotain niin kuin tommoista, tosi semmoista henkilökohtaista ja vahvaa mielipidettä. Mutta silti, sit kun mä oon sen tehnyt, niin sit mulla jää kuitenkin aina hyvä mieli. Ja tuntuu, että te ymmärrätte ja tunnette mua paremmin siellä. Mä en nyt tiedä, mitä mä näistä kantarelleista teen. Osa oli vähän huonoa, jotkut oli ihan pieniäkin, mutta katsotaan nyt, mitä mä niistä keksin. Ehkä vähän jotain piirakkaa ja voisi olla sitten joku kastike kiva. Katsotaan nyt, mitä mä teen. Pitää kotona sit putsaa ja katsoa, mitkä näistä on hyviä. Ja mä ajattelin kokeilla semmoista. Mä oon kuullut, tai silloin kun mä asuttiin vielä vanhassa, meidän vanhalla tontilla, niin meillä asui siellä. Kasvoi siellä kantarelle, niin me kaadettiin siihen päälle piimää ja laitettiin niitä kantarellin palasia, niin siihen tuli lisää. Niin me ajateltiin kokeilla nyt sitä, että me laitettaisiin tuonne meidän pihallekin näitä, mitä jää näitä jämiä näistä, mitä leikataan pois, niin kaadettaisiin piimää ja sitten vähän semmoista sanomalehtisilppua ja samalla alueelle. Katsotaan, onnistuuko se, että onko meidän pihalla sitten ensi vuonna kantarelle. Mutta nyt me varmaan lähdetään suuntaan autolle ja kotiin, jos mä vaan löydän Denniksen ja Venlan. Sitä ei näy. Kanani tippu. Se on lihapulla. Lihapulla hyvä. No hyvä. No niin. Nyt alkaa tää mun mielestä tylsin osa sienestyksessä, kun pitää putsailla näitä. Sama nyt voi katsoa, mitkä on näitä hyviä sieniä, kun jotkut oli vähän huonoja. Mutta mä laitan ne sitten sinne meidän pihalle sen piimän kanssa, jos ne lähtis siitä kasvamaan. Äkki mä törmäsin. Törmäsitkö? Joo, sä tuu sun viereen. Tule vaan mun viereen. Sä mahut tähän. Kato, täällä on jotkut tosi hyvän näköisiä. Ja niitä voi syödä jam. Paistetaanko niitä? Joo. Joo. Sitten tulee kastiketta. Tehdäänkö me piirakka vai tehtäisikö me kastiketta? Miten sä haluaisit? Piirakan. Piirakan. Tehdään piirakka. Tehdään piirakka. Mä haluaisin ehkä vähän myös kastiketta. Mä keitin perunoita jo valmiiksi. Pekoni, kantarellikastike.